Hyvää talvin riehakasta päivää kaikille teille siellä kotikatsomoissa. Tänään meillä on erikoisvieraana Together Alone in Mia. Moikka. Eli nyt hän pääsee mukaan jännitykseen. Jei. Ja kuseen. Just. Emme tiedä, annammeko Mian pelata vai? Että. Siitä tuu mitä. Oliko se kenen vuoro? En mä muista. No ei sillä välillä mennyt tohon slaihin. Oh my god, siis kun itsekäs voit olla. Hei, bitch please. I will not please myself. Sä varmaan muistat meidän buudikeskustelun. Joo. Kysytäänkö Mian mielipidettä asiaan? Mä kysyn. Apua. Kun toi sanoi, että kaikilla on buude, mutta minä sanoin, että pitää work for your buude. Jep. Eli jep kummalle. Sinulle. Eli minulle. Okay. Kaikilla on buudis, vaan riippuu siitä, minkä näköinen buudis on ja ketä se miellyttää. Eikä ole hito idiootti. Senkin rasisti. En ole. It's not racism. Tämä on realistinen. Paska. Laittomia maahanmuuttajia. Niitähän me kaivataan. Mähän on ranskalaisia, niin ei ole periaatteessa mitään maahanmuuttajia. Ne on vaan... Onpas. Ne on Kanadas. Mitä sitten? Siellä on niitä ranskalaisia niin paljon, että oikein tekee meni jostain ranskaa. No silti maahanmuuttajia. Ja sitten ne on maan valtaajia. Muuten hyvä, mutta ne ei ole vallannut mitään. Laitetaan majakaan omiin nimiinsä sinä heittää jonkun slime-lipun sinne ja sitten jenkit on silleen, meillä on pakko pelastaa teidän valtio, koska me halutaan vallata. Aa, kaikki! Ei nouse homo! No voi helvetti. Lintu hiljaa. Lintu, se on lisäkäs. Ei se haittaa. Ei kukaan katso biologian kirjoja. Eikö? Ei. Eikö? Kaikki on nykyään kiinni kännyköys ja Wikipediassa. True that. Ai sä et jatkaa mulla osa. Mitä mun olisi pitänyt sanoa? No, RGGY? Joku tollanen. No, koska sä niin rakastat sitä idii. Niin. Ja me ollaan Helsingissä. Me ei olla Helsingissä. Me ollaan Helsingissä. Ei olla. Ollaan me. Shut your dirty mouth. En mä tapas tota, mä oon kilttimies. Sä olet kuitenkaan vie sen rahoja, tyhmä eläin. Jee. Millainen on Mian suhde tähän slaihin? En tiedä, aika näyttää. Ihan jees. Eikö tässä pystynyt vaan tätä tonne? Alas! Sure. Ankat helvettiin. Ankat. Tapahtuiko kenties ensimmäistä kertaa? Mikä? Toi. Ja me kuoltiin täällä. Ehkä me majustaa, kun saa ensin lainakasta rätkää. Joo. Jai. Voi hyvänen aina. Se kuoli ykkösestä. Ihme, että se kuoli. Niin nopeasti. Luuseri. Äläs nyt. Se on vaan huono. Tämä on massamurhaaja. Mitä me aikata tehny sulle? En aika edes salilla, mitä niillä voi olla massaa. Ne syö. Ne syö sieniä. Rastavitoisia sieniä. Adios, motherfuckers. Siltä voi paljon ankka taistella sen. He doesn't eat ducklings. Aitsi sä melkein delasi tässä. Aitsi ropetetaan paskea. Toi kävelee eteenpäin, vaikka mä en kävele eteenpäin. Saa vähän itse tukana. Hän on independent. Ja sitä hän elää äärimmäisellä. Tai ehkä hän haluaa riittämättömammaksi. Eiks meillä oo? On. Se ei toimi äsken. Apua! Mihin tää mun pitäis tehdä? Avaa ovi. Aivan. Jos olisit tohon kuolemaan sen niikke. Kato paljon mulla elämää, en mä kuole siihen. Keitti Kamo! Mä hoidan revon tulikeräimen!
Se on romua minuuteissa. Jee. Se ei ole noin helppoa, Murray. Mutta kuinka monessa? Mä käännän virran suunnan tietokoneelta. Puolas. Kun sä käännät pääkatkaisimesta. Tuo ei ollut kyllä minuutissa. En voi muuttaa minuutissa. Teihin? Mutta ei pääsikö tänne mukavaa matemaattisen vastaan. No ei. Ylös, alas, ylös, alas. Tänne pitäisi laittaa hissi. Niinku kanan vasen. Piip. Pitäis mä takas ylös. Vai mitä on mitään? Joo! Ja! Oletko sä kuullut, kun toi itki, kun se pitää mennä? VR, VR. Ui, seks. Mene! Mene, käteen. Tämä pitää kääntää pian takaisin. Niin, tää on raskaa, mitä luulet. Ai, ai, ai! Meinas tulla ruokaa. Äkkiä pois! Onnistuimme! Onnistuimme! Ah, se oli siinä. Yeah. Lel! My turn! No. Yes. Bloody no. No. Macarena. Anna lähti tauolle. Sitten lähti rannalle. Mistä suolaan vannalle? Hei! 30 sekuntia. It's a run against the time. Kukas nyt menee kakalle sinne, kun saat rikkoksi? Ei se haittaa. Pocahontas ei se haittaa. Kyllä varmaan haittaa. Ei se. Missä mä käyn vessassa? Out of Bentley vai Mörjöksen? No mitkä ne keikat? Voi hemmeti, Sly, mitkä ne keikat on? En minä ne katso. Menit jo. Laiva murta vai vanha harmaa perse? Laiva murta. Mä annan sanoa tämän harmaa perseen. Etkä anna. Lintu, syö minut. Siitähän sä tykkäisit. Joo. Mä tykkään noista kauheista kutkista. Ai ai. No, voit sä nyt. Kentti on... Kerätä pähkinässä. Äärirajoilla elävä kentikon. Enkä pitä sinne. Kuule, älä sinne. No hyvin osu. Tänne. Voidaan luottaa miuusikaan. Akku on piilossa tossa siilossa. Piilossa tossa siilossa. Mikäs Mörillä on lehmän poikana? Mitä? Se on Mörin vasikka. Mörillä tuli maajus. Oh. Tai sitten puristelee Invisible Woodia tuolla. You're so wrecked sometimes. Mm-hmm. And that's why everybody loves me like I love Tomba. You don't love you. And then the Pysy sä housuissa. Ihmekin laukutti porisen! Long slice on ahkia. Shit, Murray, shit! Äkkiä nyt! That bitch! Fail! Murray vaan kattoo silleen, en mä tee mitään. Mikä se? Hyvä. Mene. Ylöspäin. Aina suunta ylöspäin. Nyt hakkeroimaan ohjaus! Päädin. Tietenkin tällaisen ei ole minun pyssy. Hui! Oi. Mä oon tehtänyt mitään. Paitsi synnyttänyt niiden lapset. No,
siitä ansa piti tulla tapetuksi. Joo, ne oli silleen mitään. Ja sä kuvittelet tekeväs, kun sä teet meidän vaimojen tytä. Herra Jumala. Ai! Jaas! Surkea algoritmi. Ainoa kolmalla vakaa. Mä ammun sut. Lävistän sut. Low bench liikkuu tämän laivan vaikutuksen voimasta. Saatko ykkösen ja saatko ton linnun siinä kauan päälle? Paska eläin. Älä sitä toisiaan sen paskamaan. Teidän pitää hakea toinen laiva ennen kuin kukaan huomaa mitä me tehdään. Me emme herätä huomiota. Me vaan... Tule! Tule! Halutaan tule! Sitä. Paneet, paneet. Moro! Mitä sä voit sanoa jollekulle päivää lyödä sitä samaa aikaa? Mä oon niin pahis. Sori. Eli sinä mastoon. No hyi, mä voisin vaikka lentää laidan yli. Tää on niin itseään toista, vaikka ei mitään järkeä. Mä dissaa. Ja mä nyt dissaa. Ei vaan nostaa tuolla oikeustasolla väliin. Siksi mä olen väliä niin rakastunut. Niin. Ole hiljaa! I will never shut up. And I will never shut. Ai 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 ai, mä vasin. Ai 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 ai. Hyvä sinä. Hyvä sinä, hyvä me. Hyvä meidän koska joukkue. Jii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 i
Kivikon saves. Mä oon paras. Mä oon sittenkin varas. Mä oon paras varas. Apua, auttakaa. Ja sä ootkin pelkästään Pokemon varas. If you know what I mean. Mä oon tämmönen rahu. Tulee kasvaa sieni selässä. Hyvä. Toinen koukku on paikoillaan. Vielä yksi koukku. Me ollaan... No! Koukussa. Ja mä trippas ton jään läpi. Yli. You be trippin. Mihin suuntaan? Tuohon suuntaan. Vaan se astut tohon karhun rautaan. No. Me oikealle. Moi. Ai ai ai. Oh, susta tulee... Vokkia. Mä oon selles! Mari! Ei vaan susta tulee kirpikonna soppaa sille TV-homolle. Mille? Mitä tyyppi, joka haluaisi tehdä Teenage Mutant Ninja Turtlesista soppaa? Mä en mä käydä. Mihin suuntaan? Huonne! Siihen suuntaan, missä on naisia! Täällä! No, hyppääs nyt! Ja se oli silleen, nope! Minä en mökin kahmittaa siis. Mä mietinkin, mitä tolle tapahtui. Ehkä se tykkää olla jäässä. Ehkä. Mä sit sä oot tyhmä niinku sinä. Olet muut VR liikkunut senttiä. Tästä mä selviin naiset ja herrasta naiset. No, se on sinun ongelmasi se. No, Salene jättei jo pommi just tuohon. Totta kai ne oppii. Ottaaks noin osumaan omistaan? No en tiedä. Se olisi aika epäreilu ja epärealistista. Se olisi aika... Emme. Mikä se sanoo? Mikä? Niin, ei enää rauhaa. Pohditaan tätä yhdessä joukkueena. Yöks. Yeah. Tai sit lauletaan TikTok tanss. Jos ei nyt enkaan. TikTok. TikTok.
Mä kuolen koht sun laulakii. Sit täytyy mennä ylös, ulos ja laulakaan. Nika. Kuolkaa kaikki sijat. Ja kanat mahaa. Yes. Taas. Sentää. Nyt kamppaillaan. Kuolkaa. Ai ai, täällä on uppoa. Mayday. Mayday. Mun jalpais. Täällä on bileet kaikki sinäys. Mitkä kaikki? Täällä on ketään muuta kuin sinä ja sä oot jo valmiiksi silleen. Mun kuori on aika karve. Mitä olet vähän out on throttleksi? No niin. Kun akkukammi on tyhjä, me ollaan valmiita menemään sisään. I'm going in. Voiks mä vaan kuolla ja päätyy takossa? Epäilen. Ota ne kotona. Ei meillä semmonen blä. Eikö sulla riittänytkään kilpikonnaa mulla? No niin. Puputtelen sen samalla.